Tervehdys katsojat! Eräs kaunis päivä mä mietin, että mitä vittua mä teen ruoaksi. Ja sit mä selasin K-ruokaa ja mä törmäsin tämmöiseen reseptiin kuin pekonipäärynät. Ja se kuulostaa niin häröltä, että ei se voi maistua hyvältä. Miten voi maistua pekoni ja päärynät hyvältä? Ensinnäkin kun mä mietin, että päärynä laittaa uuniin. Lämmin päärynä. Hyi vittu. Ja siihen vie pekoni ympärille. Mielenkiintoista. Niin kuin päärynät ja pekoni on yksistään ihan hyvää. On. Mut sit kun ne sekoittaa, niin... Ja vie lämmintä. Tästä tulee todennäköisesti jotain häröö. Joten me tehdään nyt pekonipäärynät. Jee! Joten ensimmäinen kohta on poista pestyistä päärynäistä siemenkodat ja leikkaa lohkoksi. Tehdään vaikka molemmat. Eli ensin pestään pärynät. Pitäis pestä noin munat. Tiedätkö mistä videosta toi on? Mutta en tiedä mistä videosta tuo on. Eikö tiedä, se on Pasi Viherahon suihkuvideosta. Nyt pesemme pärynät. Pirkka. Hei. Ole tarkka, ota pirkka. Toi olisi hyvä iskulaini muijalle, iskee toisen pirkka täkin nenään, sanoi, että ole tarkka. Sun pitää laittaa sun muna. Pesettekö te muna pelkällä vedellä vai saippualla ja harjalla vai vedellä ja harjalla vai miten te pesette ylipäätään kaikki hedelmät mitä ostatte kaupasta? Painepesurilla. Taas mä pääsen heiluttaa mun käsiä tänne. Otamme värynä. Otetaan nää päät tästä pois. Mä en muista, koska viimeksi mä olisin syönyt bärinää. Sitten napataan tää bekonisämpyläkin tästä näin. Riittääkö muka noi pekonit näihin? Mä en usko, että noin pienti. Miksi mä pesin ton paistinpannun, kun tässä pistetään nää uuniin? Aivan! Yritetään ottaa yksi. Otetaan baconia ja vedetään se. Tästä tulee siis tosi häröä. Mua kyllä jää häiritseen. Kun ne laitetaan tähän, niin sit niiden päälle laitetaan niinku siirappia, kun ne laitetaan tähän pellille. Siis maailman vaikeinta irrottaa suikaleet pekoneita toisistaan. By the way, mutsi ajoi just peurakolarin. Yksi liike yhtä kuin yksi peurakolari lisää mutsille. Me kyllä kustiin tähän. Mulla on semmonen fiilis, että tätä ei kuulunut tehdä ollenkaan näin. Mä leikkasin ton päädyn auki vaan. Tälleinen. Katso tää. Jäi kamerasta. Mä vielä pelastan tän tilanteen, ymmärrettäkö? Sitten otamme tästä näin. Piti olla vahtera... Tuotaanko Suomea? No tuen. Piti olla vahtera siirappia, mutta ei löytynyt kaupasta mitään muuta siirappia kuin tummaa siirappia. Tehdään näin ja käytetään tätä. Saakohan tätä ees enää auki, kun mun on kädet ihan pekonissa. Sitten tästä näin. Noin ja... Noin. Näin tämmönen ihana siirappinen kerros. Mä jätän kyllä yhden ilman siirappia, mä haluan maistaa sitä silleenkin. Tää tulee kyllä maistuun siis tosi häröllä. Sait bonarisiirapit. Kiitoksia. No niin, ja nyt me pistetään ne uuniin. 200 astetta 15 minuuttia. No niin, rakkaat lapsukaiset, uuni on lämmin. Nyt me pistetään meidän herkulliset pekonipäärynät 15 minuutiksi tänne. Helvetti hyvä. No niin, meillä on vähän kiire, mutsia jo peurakolari ja meidän pitää mennä kuskaamaan sitä. Mutta nyt otetaan Ei satana arsi. Kato miltä tää näyttää. Toi minipala näyttää herran. Jätetäänkö me ne tähän jäähtyyn ja kuvataan toi loppu sit kun me ollaan käyty Hämeenlinnassa. Vittu minkä näköinen on tämä yksilö tässä näin. Tää on kyllä hyvä. Jeppe. Tää on kaikista paras. Mun tekis mieli on maistaa nytte. Maista varovasti. Mä otan kyllä tosta vaan pekonia ja syön se. Jääpä vaan krollaan. Vittu, tää on kuuma. 200 asteisesta uunista otettu pekoni on kuuma. Maistetaan pelkkää pekonia, että onko tässä päärynän makua. Näki sitten harsin ilmeen, kun se otti haukun tosta. Siis tää niinku... Ei oo hyvää, eiku... Onko? Tää on niin härön maku, että... Siis maistapa tästä pelkkää tätä peikonia. Tässä maistuu niinku se siirappi ja pekoni. Tosi härö. Siis ihan vittu härö. Periaatteessa hyvä, mutta periaatteessa ihan vittu paha. Sit kun saa sen siirapin pois siitä, niin sit se on hyvä. Tää on kyllä ihan satanan kuumaa. Nyt tästä näin. Tuu, että tää sattuu. Palaa vittu suu. Ai vittu, että on kuumaa. Olivatko päärynät A. kuumia, B. häröjä vai C. kylmiä? Siis tää rumena. Kyllä on kuumaa. Kyllä. Tuohon yhteen, mihin mä oon laittanut siirappia, niin ihan saatanan hyvää. En ois uskonut, että päärynä ja pekoni on hyvää, mutta suosittelen testaa, mutta tehkää ilman mikä toi on siirappia. No niin, nyt on pistetty mutsin peurat nippuu. Tässä on tää pekonipäärynä. Tässä on aika paljon tuota siirappisysteemiä. Ainakin se, missä ei ollut siirappia, oli ihan hyvä.
Tää maistuu härölle. Toi pekoni on ainoa hyvän makunen asia tässä. Jep. Härynäkin on yksistään hyvää, mutta se maistuu tässä jotenkin tosi härölle. Varmaan sen siirapin takia. Jep. Siis tekeekö ihmiset oikeesti tämmösiä? Tai sit siellä on ollut joku, että kaikkien kruoka.fi:ssä pitää keksiä jotain 10 reseptiä kuukaudessa tai jotain. Sit ne on vaan loppunut reseptin, ne on tehnyt pekonipäärynöitä. Ja vaan liian pitkä. Jep, no niin vähän parempi. Maistetaan tätä keponipäärynä-siirappisysteemiä. En kyllä suosittele tekemään noita. Jos teette, niin älkää laittako siirappia. Pekonista kyllä saa niin monta hyvää asiaa. Vähän kyllä totta, että tuhlattiin siis kokonainen paketti pekonia tohon. Siis kyllä tää voi silleen syödä, mutta jos teillä on pekonia, niin käärkää ne mieluummin nakkeihin tai sämpylöihin tai... Munakas. Mitä ne on semmoset vihreät suikaleet puikulat? Vihreät kuulat. Ei kun se vihannes joku. Kurkku. Ei, se on niinku vähän kuin selleri, mutta ei kuitenkaan lähellekään. Salaatti. Persiljatyyli. Ei ollut sekä... Basilika. Onko se semmonen tanko? En mä tiedä, miltä basilika näyttää. Kuitenkin semmonen vihreä tanko, jossa on kukkasia siellä päässä. Tai sitten herkkusieni ja sit valkosipulivoita sinne sisälle ja sitten käärii pekonia ympärille ja grilliin. No, on. Älkää käyttäkö päihteitä. Tykkää, jos et söis pekonin päärynöitä. Ja tykkää, jos tykkäät pekonista. Kattokaa, meitsi on enkeli. Ihan pimeä mies. Hyvästi, rakkaat ihmiset. Vois kyllä vittu, mutta päärynä.